Ja oikein hyvää lokakuuta kaikille katsojille ja tervetuloa uuden kuulumisvideon pariin, jossa tällä kertaa luvassa muun muassa peleissä minä pelasin elokuvan katsomissimulaattoria ja sitten elokuvissa katsoin koiria, kummituksia ja merenneitoja. Mä sanon ne kaikki nyt tälleen tosi, tosi mystisesti ja kryptisesti, koska ei ole nyt mitään semmoista blockbusteria tullut katsottua tai pelattua, mikä saisi teidät houkuttelemaan muuten tämän videon katsomaan, niin sanon sen tälleen, että nyt te ette tiedä ihan tarkalleen, mitä mä oon kattonut ja pelannut, niin ehkä te katsotte tämän videon kokonaan. Tai sitten te menette videon descriptionin katsomaan ja spoilantumaan suoraan, mitä mä taas videolla puhun ja päätätte, että te katsokaan ihan sama, miten te teette, mutta kiitos kun klikkasitte ja annotte jo mulle mainostulot. Jee! Okei, no mennään kuulumisiin nyt kuitenkin ensin, niin mun elämässä on nyt ollut tämä kuu aika kiireistä sellainen, että en ole ihan hirveästi tehnyt oikein mitään tekemään, että työpäivät ovat olleet pitkiä ja viikot pitkiä, ei ole hirveästi vapaita ollut nyt tässä niin kuin, ajassa, tässä niin kuin työjaksossa, mitä meillä tosiaan kun vuorotyötä tekee, niin 3-viikkoisjaksoja on, niin nyt on ollut semmoinen jakso, että on ollut paljon hommaa, ja sitten ne vapaat, kun olen sitten ollut vapaalla, niin mä oon ollut kavereita tapaamassa Lahdessa ja kaikkea muuta tämmöistä meininkiä on sitten ollut, niin ei oikein hirveästi ehtinyt esimerkiksi se DJ-juttukaan harjoittelemaan. Vähän mä oon kuitenkin edennyt taas mun niissä scratchausharjoituksissa, niin mistä mä kuulumisvideolla puhuin, mutta se etenee pikkuhiljaa taustalla ja sitten edelleenkin jossain vaiheessa toivon, että DJ-striimiä voisi tulla. Mä oon tässä taustalla kuitenkin taas jatkanut settilista, biisien keräämistä sun muuta, niin kyllä se etenee ja kyllä ehkä toivottavasti jossain vaiheessa tulee semmoista striimiä. Mutta sitten, mikä oli erittäin iloinen tapahtuma minulle jossain eräänä päivänä, niin kun olen sitä monta kuukautta sitten kerron siitä, että jotain ihmeellistä mulla on päässä käynyt, että mä oon alkanut 3DS:ää kantaa mukana Street Passien toivossa, niin nyt vihdoin tuli randomilta vastaantulijalta Street Passi vuonna 2023 Helsingin kampissa. Terveisiä hänelle, joka oli tässä viime kuun aikana, syyskuun aikana Helsingin kampissa ja sai muut Street Passattyä. Hänellä oli myös erittäin paljon palapelejä, niin se oli oikein mukavaa, että minä sain hyvät palapelit sieltä Street Passin kautta keräiltyä. Niin kantakaa tekin Street Passia mukana, varsinkin jos olette Helsingissä, niin saatatte saada muut ja tämän toisenkin kiinni, jos hyvä tuuri käy. Mutta oli hienoa nähdä, että joku muukin vielä on jostain syystä kantamassa 3DS mukana kuin minä. Niin se oli mahtavaa. Ja toki mä sitten töissä mun yksi työkaveri on kanssa, mä oon saanut sen innostutettua kantamaan myös 3DS:ää mukana aina töihin, että siis me Street Passaillaan siellä toisiamme ja sitten saadaan keräytyä palapelin palasia sitten mä saan keräytyä häneltä sitten myöskin ja olen valinnut hyvän työkaverin itselleni, koska mitä me ollaan juteltu, niin hän on ollut joskus nuorempana niin kuin matkustellut paljon tämmöisiin eurooppalaisiin isoihin kaupunkeihin ja vissiin Amerikassa kyllä käynyt, mistä hän on saanut tosi tosi paljon Street Pass hittejä, niin nyt sitten mä hyödyn siitä hyvin paljon, että mä saan paljon palapelin palasia. On kyllä ollut sitten aina tyydyttävä niitä keräillä ja päästä takaisin tähän Street Passin ilo sanomaan. Toivottavasti tuli Street Pass joskus takaisin Switch 2 tai jotain. Olisi niin hienoa, nyt kun Switchikin on niin suosittu konsoli, niin siihen niin hyvin sopii Street Passiin, ja sitten niitä varmasti saisi Suomessakin vaikka kuin paljon niitä Street Passia, jos se kaikilla on Switchi. Mutta eipä siinä oikein mitään muuta ihmeellisempää sitten, muuta kuin että kantakaa tekin Street Passia tai 3DSia mukananne. Street Pass ei ole vielä kuollut, tuodaan me se takaisin. Mutta mennään sitten kanavan tulevaisuuteen, niin edelleen sama virsi jatkuu, Lego Dimensions jatkuu pian. Mä oon nyt seuraavan setin kuvannut kokonaan ja enää on vaan Adventure Worldi editoitavana, niin
se toivottavasti tulee pian sitten ulos. Ja sitten tuossa tulikin jo striimattua sitä Beat a Beat Rhythm Paradisea, niin mulla oli tosi kiva sen striimaamisessa taas, niin mulla on motivaatio sen striimaamisen jatkamiseen sitten piakkoin. Toivottavasti emme puoli vuotta seuraavaan striimiin, niin kuin meni ekan osan ja nyt tämän tokan osan välillä. Ja sitten toki sitten se DJ-striimi jossain hamassa tulevaisuudessa, siihen voi mennä monta kuukautta, monta vuotta, en tiedä, toivottavasti ei mene montaa vuotta, mutta puhutaan kuitenkin varmaan kuukausista ennemmin kuin viikoista, että DJ-striimiä tulee, mutta jossain vaiheessa sekin sitten tulee. Mennään sitten pelattuihin peleihin, niin ennen kuin mennään tähän mystisen elokuvan katsomissimulaattoriin, mistä mä puhuin alussa, niin puhutaan vähän, että nyt sitten tuli, mulla itse asiassa pelkit täällä, sain Darmiolta lainaksi Xenoblade Chronicles Definitive Editionin ihan vaan sen takia, koska mä halusin pelata sen, kun tässä Definitive Editionissa on se ihme, mikä se Future Connected, oliko se sen niminen, se kuitenkin se ikään kuin se, mikä oli leikattu materiaali alkuperäisestä Wii-versiosta, ja sitten oltiin tuotu nyt sitten tuohon Switchin versioon niin kuin semmoisena extra contenttina, niin pelasin sen tuossa läpi, halusin pelata sen läpi ennen kuin menin Xenoblade 3, kun mä oon kuullut juttu, että Xenoblade 3, niin kuin nivois yhteen ykkösen ja kakkosen ja kolmosen tarinat kaikki, ainakin se yksi DLC, mikä siinä kolmosessa on, niin halusin sitten saada tästä ykkösestä sen täydellisen tarinan itselleni, että sain sitten pelattua sitten sen extra episodinkin siinä sitten tuossa Definitive Editionista läpi. Ja se oli ihan jees, että niinku, et ei nyt mikään ihmeellinen, että helposti kyllä niinku paljon huonompi, jos vertaa vaikka niinku tuohon kakkosen siihen torna-lisäriin, että tuo oli selkeästi enemmän just semmoinen vaan, että tehdään täkkiä tuommoinen pieni bonus, että saadaan houkuteltua ihmiset ostamaan tämä peli uudestaan, mutta se ei kuitenkaan, vaikka mä sen sanon nyt tolleen, niin se ei kuitenkaan ollut niinku huono semmoinen, että siinä oli kuitenkin paljon pelattavaa, olisiko siinä ollut, tai niinku ainakin niinku se otti mun odotuksien nähden ehkä paljon pelattavaa, että kyllä siinä joku niinku 20 tuntia mulla meni, että sen pelas, että oli ihan hyvin sitä tekemistä, ja oli ihan mukavasti myöskin uusia juttuja tuotu siihen, että sellainen, että toi tosiaan sijoittuu Xenoblade Chronicles 1 leikattuun lokaatioon tonne Bioniksen olkapäälle, mikä oli tarkoitus siihen Wii-versionkin jo tulla, mutta se oltiin siitä leikattu jostain syystä pois, niin ja sitten se sijoittuu tarinallisesti heti Xenoblade Chronicles 1 päätarinan jälkeen, tai mä en muista, sanottiinko alussa jotain, että se olisi ehkä joku vuoden sen jälkeen tai jotain. Kuitenkin siinä on toi Shulk ja toi Melia on sitten matkustamassa keskenään ja päätyvät sitten löytää tämän High Entioiden sen pääkaupungin, koska se siinä päätarinassa sille pääkaupungille tapahtui erinäisiä asioita, niin löytää sitten ne löytää sen pääkaupungin tuolta Bioniksen olkapäältä ja sitten tapahtuu traagisia juttuja ja he jäävät jumiin sinne Bioniksen olkapäälle ja lähtevät sitten tutkimaan, että miten me saadaan tämä meidän alus takaisin semmoiseen lentokuntoon, että me päästään täältä pois. Ja sitten siellä tutustutaan muihin hahmoihin ja tutustutaan vähän, että mitä sille pääkaupungille on tapahtunut ja tällaista. Ja ihan semmoinen, niin kuin, että mielenkiintoista, että Xenoblade 1:n fanina niin kuin nähdään vähän tällainen, niin kuin, että miten ne hahmot esimerkiksi niin kuin Shulk ja Melia juttelee toisillensa niin kuin pääpelin tapahtumien jälkeen, ja miten kun se pääpelin tapahtumat on jo tapahtunut, niin saadaan vähän semmoinen niin kuin pidempi tällainen epilogi. Onko se epilogi se jo epilogi on niin kuin mikä tulee päätarinan jälkeen, prologi on sitten se, niin kuin mikä tulee ennen. Mutta niin, on niin kuin kiva nähdä noita hahmoja ja niiden interaktiota sitten tuolleen päätarinan jälkeen vähän enemmän kuin mitä siinä päätarinassa muuten oli, vaan semmoinen pieni kutskene sitten, missä juteltiin, mutta tuossa sitten saa pidemmän kaavan kautta sitten käsiteltyä asioita. Ja sit mä en niinku itse tykkäsin siitä, että just että miten toi on semmonen niinku pienempi kokonaisuus, että just kun niinku mulla ei ole niinku mitään semmoista intressejä lähtee, koska mä siitä on niin pitkä, kun mä olen ykkösen viimeksi pelannut, niin kaikki ne tappelusysteemit ja kaikki tällaiset on vähän niinku kysymysmerkkejä mun päässä, kun ei ihan tarkkaan muista. Niin sit toi oli kiva tommonen pieni kokemus, että vaan niinku nopeasti pääsi sisään, otti vaan jotain niinku, että ei tarvinnut hirveästi niinku ajatella, mä pelasin se vissi ihan normaali vaikeusasolla, siinä saisi joku easy moodinkin laitettu päälle, mutta mä en sitä laittanut. Muuten nopeasti pääsin sisään, eikä tarvinnut hirveästi niinku käyttää aivokapasiteetteja siihen, että miten nämä nyt sujukaan ja mitkä olikaan ne parhaimmat strategiat nyt niinku tähän pelaamiseen ja näiden kaikkien
tien näiden hyökkäysten käyttämisiä ja tällaisia. Pääsi hyvin nopeasti sisälle taas ja siihen kanssa auttaa se, että siinä oli niinku paljon vähemmän niitä partimembereitä sitten tuossa ekstra tarinassa, että siinä oli 4, kun mitä no siinä normaali tarinassa oli paljon enemmän. Olisiko siinä normaali tarinassa ollut 7 jopa, mutta tuossa tosiaan oli 4. Ja ne uudet hahmot, tuossa tosiaan on Sulk ja Melia on, ja sitten siinä oli 2 uutta hahmoa, mitkä nekin oli tosi niinku hienoja ja mielenkiintoisia. Ne oli niinku 2 noponia oli sitten siinä mukana matkassa, ja mikä oli hauskaa, niin ne noponit oli Rikin lapsia. Niin se oli niinku tosi siistiä nähdä niinku niitä Rikin lapsia, kummosia lapsia ne on, ja sitten kanssa siinä saa sitten vähän niinku vaikka Riki itsessään siinä ekstra tarinassa ei ollut, mutta sitten niiden lasten kautta sitten sai vähän tämmöistä lisää tietoa, että kummonen vaikka Riki on isänä, ja sit saa niinku se Rikin hahmo niinku developmenttia vähän sit saa niinku sitäkin kautta sitten niinku isommaksi. Ja lisäksi ne noponit, kuitenkin nämä noponin lapset oli mun mielestä ehkä niinku parhaimmat noponit tosiaan nopeet sarjassa niinku tähän mennessä. Tosiaan 3 nopea pelannut, että voitti jopa 2 sen Toran. Että ne oli vaan tosi niinku sympaattisia tuossa, tosi semmoisia söpöjä, kun ne oli niinku periaatteessa lapsia, siinä oli niinku iso sisko ja pikku veli, ja sitten sit, kun niiden välillä oli paljon just semmoista niinku sisarellista tällaista niinku naljailua ja semmoista niinku normaali, niinku miten sisarukset puhuu toisillensa, niin semmoista tosi wholesome meininki niiden välillä. Ja sitten muutenkin oli kivasti niiden tätä hahmokasvua todistaa siinä, että miten alussa oltiin vaan niinku just pelokkaita lapsia ja tällaisesta, miten ne sen pienen lyhyen tarinan aikana niinku kasvoi vähän niinku siinä sitten tarinan ohella. Ja tossa kyllä kans niinku, että mikä toi tekee paremmin kuin muut Xenoblade, niin on hartit, niin toi niinku sellainen. Tuossa oli yllättävän paljon niinku harttuhartteja tuohon pituuteen nähden et ja ne oli tehty kaikista parhaiten, että miten Xenoblade 1 oli mun mielestä paremmat harttuhartit kuin 2, mutta 2 teki sen paremmin, että 2 ne oltiin ääninäytelty. Mut sitten toi tekee sen vielä niinku paremmin, että miten 2 oltiin ääninäytelty sellainen, että se oli vaan niinku semmoista niinku perus niin NPC-välistä dialogia, että tulee semmoinen niin kuin puhekuplaboksi siihen, ja sitten pitää aina painaa A, että se menee seuraavaan, mutta se oli vaan ääninäytelty. Mutta tossa ne oli niin kuin oikeat kutskeneja, jopa ne niin kuin harttuhartit, että siihen oltiin panostettu tosi paljon, ja odotan kyllä sitten innolla, että miten nuo harttuhartit hoidetaan sitten 3, että jos ne on parantanut tähän mennessä koko aika, niin toivottavasti ne on sitten 3 vielä parempi. Et ainoa miinus niinku tuossa ton Definitive Edition tai sen nimet ton Extra Storyn niissä harttuharteissa oli se, että niissä ei tehty mitään valintoja. Mutta mä nyt sen annan anteeksi, että ne valinnat nyt ei ole ollut mitään ihmeellisiä niissä aikaisempien pelien kanssa harttuharteissa, niin annan sen kyllä anteeksi, että mieluummin otan ton niinku isomman budjetin kutskenet versus sen, että olisi niinku valintoja sitten saatavilla. Mutta joo, voin kyllä suositella Xenoblade-faneille, varsinkin 1-faneille, että ei nyt mikään niinku pakollinen peli ole toi, tai tarina toi, mutta se oli niinku, että oli kiva taas nähdä niitä vanhoja tuttuja ja vähän saada lisää tietoa 1:n tapahtumien jälkeisestä ajasta, niin suosittelen kyllä, jos 1:n tarina on kiva. Sitten mennään tähän mystiseen elokuvan katsomissimulaattoriin, eli pelasin pelin nimeltä Immortality. Ja tää on Sam Barlow nyt tää 3. peli. Mä oon aikaisemmista tämän pelistä puhunut ihan just jotain, ei sit varmaan koko 1,5 vuotta aikaa. Vai mä en muista, että pelasin sen täällä, vai oliko se vielä Lahdessa, kun mä pelasin sen. Kuitenkin mä oon näissä videoissa puhunut jokusen aikaa sitten siitä Telling Lies-pelistä, mikä oli siis se peli, kun oli se niinku Skypen katsomissimulaattori, että oli se FMV-peli, eli niinku kaikki oltiin ihan näytelty, ja sitä, että katsottiin niinku Skype-keskusteluja sen niinku yhden tietokoneen ruudusta, ja sitten piti löytää aina sitten se niinku toinen puolisko siitä Skype-keskustelusta, että kenelle se hahmo juttelee sun muuta. Mä oon siitä puhunut aikaisemmissa kuulumisvideoissa, mutta saman tekijän peli, uudempi peli, on sitten tämä Immortality. Tosiaan se ensimmäinen peli oli se Her Story, sitten oli Telling Lies ja nyt sitten toi Immortality. Ja toi on selkeästi niinku huomaa, että
budjetti menee vaan niin kuin korkeammalle ja korkeammalle, että jos Her Story oli, siinä katsottiin kuulustelunauhoja ja aika lailla kaikki ne nauhat oli vaan yhdessä huoneessa kuvattuja. Sitten toi Telling Lies sitten oli vähän niin kuin siinä sitten tuotantokarvot oli vähän kasvanut, että siinä oltiin eri paikoissa, niitä Skype-keskustelu käytiin läpi. Mutta sitten toi Immortality, siinä sitten mennään paljon pidemmälle, että nyt sitten tuossa on 3 täyspitkää leffaa katsottavissa. Ihan niin kuin kuvauspaikat ja kaikki niin kuin otettu, niin kuin, että se on niin kuin leffaproduktio. Että ton pelin ideana on ikään kuin se, että tuossa on semmoinen niin kuin mysteeri, että on tämmöinen näyttelijä. Että Immortality tosiaan on taas sitten semmoinen, että se on ihan täysin ihmiset on näytellystä, että se on taas tämmöinen FMV-peli. Että tuossa on mysteerinä semmoinen juttu, että on tämmöinen näyttelijä kuin Marissa Marcel. Ja hän on näytellyt 3 elokuvassa. Yksi eka leffa, missä hän on näytellyt, on tullut vuonna 68, olisiko ollut kuitenkin 60-luvulla. Sitten toka leffa on sitten tullut pari vuotta myöhemmin 70-luvun alussa. Sitten mystisesti hän katosi julkisuudesta 80, melkein 30 vuodeksi, kunnes hän palasi tekemään 3. leffan ihan 90-luvun lopulla. Ja sitten tämän 3. leffan jälkeen hän sitten katosi kokonaan ja hänestä ei olla kuultu mitään sen jälkeen. Ja sitten Marissa Marcel on jäänyt vähän semmoinen niin kuin leffafanien, cinefailien tämmöiseksi niin kuin legendaksi, että hän oli tosi niin kuin lupaava näyttelijä ja tämmöistä. Ja sitten nyt sitten vuonna 2020, mitä siinä pelissä oli, 2021 vai? Koska se peli on tullut 2022. Kuitenkin niin kuin nykyaikana sitten nämä cinefailit on niin kuin löytänyt näiden leffojen nämä niin kuin raakakelat, nämä filmikelat, ja sitten ne on sitten niin kuin restauroinut nämä kelat, ja nyt me sitten katsotaan niitä, eli me katsotaan näitä 3 leffaa, mitä se Marissa Marcel ehti uransa aikana tekemään, ja sitten meidän pitää, me niin kuin katsotaan, että millaisia leffoja ne oli, koska mikään niistä leffoista ei koskaan myöskään, mitä niistä ei julkaistu, niin sitten me nyt sitten sinne failina nähdään nämä historiasta kadonneet leffa nyt ensimmäistä kertaa, ja siinä meidän pitää selvittää siinä, että minkä takia niitä leffoja koskaan julkaistu, mitä tapahtui ja mitä tapahtui Marissa Marcelille. Ja niitä sitten siinä katsotaan, ja toi tosiaan toimii vähän samaan tyyliin, miten ne aikaisemmatkin Sam Barlow nämä pelit, että mitä ne aikaisemmat pelit oli vähän niin kuin googlaussimulaattoreita, että sun piti, että kun sä jossain niin kuin klipissä huomasit jonkun sanan, jos joku sanoi vaikka murha, niin kun sä googlaat sanan murha, niin sä näet kaikki videot, missä ollaan käytetty sanaa murha, mutta sä näet vaan niistä se 5 uusinta, että sun pitää aina niin kuin mennä enemmän spesifisimpään suuntaan, jos sä haluat päästä niin kuin sinne kauemmaksi menneisyyteen niissä videoissa. Eikö siis tulevassa, koska niin kuin siinä se meni niin, että se niin kuin, siis ne aikaisemmat 5 aikaisimpaa videota, missä on, mutta kuitenkin niistä mä oon puhunut aikaisemmin, mutta sitten tuo Immortality toimii vähän eri tavalla, että se ei ole enää semmoinen googlaussimulaattori, vaan tuo on sitten semmoinen, missä sun täytyy niin kuin, sä voit pausetella ja kelailla niitä videoita, mihin suuntaan haluat ja missä vaiheessa haluat vaan pausetella, ja sitten pystyt niin kuin klikkailemaan vaikka, että jos joku pottaa tupakkaan, niin sä voit sen tupakan niin kuin, siitä niin kuin klikata, jolloin se niin kuin match kattaa sen johonkin toiseen kohtaukseen, missä joku kans polttaa tupakkaa. Ja sit niin kuin jos sä näet vaikka näyttelijän naamaa, niin sä voit klikata sen naamaa, niin sit se mennäänkin toiseen kohtaukseen, missä se sama näyttelijä on. Niin se toimii niin kuin nyt sit tolla tavalla, mutta mä en ihan tosta pelimekaniikasta tykännyt, koska mä en niin kuin missään vaiheessa täysin ymmärtänyt sen logiikkaa. Että musta tuntuu, että se menee aika randomisti, että se, että jos sä vaikka otat sen tupakan siitä, niin se menee johonkin random kohtaukseen, missä joku polttaa tupakkaa. Se voi mennä tulevaisuuteen, se voi mennä menneisyyteen, se voi mennä niinku ihan mihin vaan. Mut mä en niinku siitä oikein just tykännyt, koska siitä noissa aikaisemmissa peleissä mä tykkäsin siitä, että mä tiesin, että mitä mä nyt niinku saan. Mä tiesin sen, että jos mä googlaan vaikka sanan murha, niin ne on ne 5 ensimmäistä niin kuin klippiä, missä se murha sanotaan. Mutta sitten tuossa oli aina koko ajan vähän semmoinen, niin kuin, että no, pitääkö mä nyt klikata lisää tupakoita, onko se nyt se ainoa kohtaus, missä tämä tyyppi tupakoo, vai kummat kertaa mun pitää klikata sitä tupakkaa, että mä niin kuin näen ne kaikki kohtaukset, missä joku tupakoi. Ja sitten kun se välillä, just niin kuin, kun se tuntuu ainakin mulle, että se menee random kohtauksia, niin välillä sieltä tuli niin kuin niitä samoja kohtauksia, mitä mä oon klikkaillut, mutta sitten kun mä jatkan vähän klikkaamista vielä pidemmälle, niin sitten sieltä niin kuin tulee vielä kuitenkin uusia kohtauksia, että siinä ei niin kuin ollut mitään semmoista niin kuin
logiikkaa tai mitään semmoistakaan, että se kävisi vaikka ne kaikki uudet kohtaukset, mitä mä en ole nähnyt ennen läpi, kun se alkaisi niinku luuppaamaan alusta niitä kohtauksia, mitä mä oon jo nähnyt. Mutta jos en mä pelimekaniikasta tykännyt, niin tarinasta mä sit tykkäsin tosi paljon. Ja ensinnäkin siitä just, että tossa on 3 täyspitkää leffaa, mitkä sä voit katsoa. Ja sitten se, ja sit sun pitää niinku, et, ja toi niinku, et se tarinan niinku kerrokset on niinku tosi mielenkiintoista siinä, että et sen lisäksi, että sun pitää selvittää, mitä Marissa Marcelille on tapahtunut, niin sen lisäksi sun pitää selvittää, että mitä niissä leffoissa tapahtuu. Ja sit se, kun sä niinku löydät niitä skenejä niinku ihan random järjestyksessä, niin sit sä niinku saatat nähdä vaikka jonkun leffan loppukohtauksen ennen kuin sä näet jotain alkukohtausta, ja sit sun pitää niinku piissata sun aivoissa sit se niinku, mitä näissä leffoissa oikein tapahtuu, ja tää on niinku se, tää on niinku tää samanlaista hauskuutta, mitä niinku näissä Sam Perlovin aikaisemmissa peleissä just oli, että tää tarina kerrotaan sulle epälineaarisesti, ja niin se kerrotaan myöskin tossa. Mutta just kun mä itse olen leffa-fani, niin sit se on niinku hauskaa niinku, tai kiva nähdä, että mitä niinku leffoissa, tai niinku mitä niissä leffoissa tapahtuu, että unohtaa vaikka jossain vaiheessa sen Marissa Marcelin jutun niinku kokonaan ja keskittyy vaan, niinku, mitä, niinku, et, mitä näissä leffoissa tapahtuu. Ja sitten nekin on kiva, kun ne leffat on tehty eri aikakausilla, niin tota, ja sitten ne on eri genrejä, niin sit se on kiva kans nähdä, että mitä se 60-luvun leffa, niin se näyttääkin ihan erilaiselta kuin se 90-luvun leffa, että niin kuin filmit on kehittynyt ja kaikki tällaista, että se eka leffakin on 4:3 kuvasuhteella, ja sitten se tota, seuraa se 70-luvun leffa, sitten on se, niin kuin se 2.39 suhde yhteen, jos mä nyt oikein muistan, saattaa olla, mä muistan väärin, mikä se kuvasuhde on, mutta kuitenkin se, niin kuin, että on mustat palkit ylös ja alas ja tällaista, niin kuin, että kaikki kuvasuhteet muuttuu aina ja teknologia kehittyy, että vuosien aikana ne on kiva sitten nähdä sitten siinä, että se, niiden leffa ulkonäkö on ihan erilaista ja tämmöistä, niin se oli kyllä hyvin mielenkiintoista. Ja vaikkei sinällään, niin kuin, että tuossa alussakin just pelissä alussa sanotaan sitä, että nämä filmirullat ei ole täydellisiä, että jotkut materiaalista on tuhoutunut niin kuin täysin, niin sitten sekin, että sä et näe niin kuin leffaa ihan niin kuin sä ette niin kuin kohtaus, tai niin kuin kaikkea siitä leffasta niin kuin millään tavalla siinä pelissä ei vaan ole sitä, että sä et voi löytääkään niitä skenejä. Että siellä on niin kuin osa sellaista justiinsa, että siellä on niin kuin, suurin osa on just niitä, niin kuin ihan niin kuin, että on niin kuin ihan täysin niitä kuvauksia, että ollaan oltu kuvauspaikalla ja on ollut ne näyttelijät ihan rooliasussa ja kaikkea tällaista. Mutta sitten siellä on just niin kuin, että jotkut kohtaukset on vaan niin kuin noina table readeinä. Mä en tiedä, mikä se suomeksi on, mutta kuitenkin se, kun näyttelijät ja ohjaajat ja tuottajat ja kaikki on niin kuin ringissä pöydän ääressä lukemassa niitä vuorossa ja näitä, niin osakohtauksista on semmoisena tehty, osakohtauksista on vaan niinku harjoituksina, että et ne hahmot on vaan niinku siviiliasuissaan siellä ja tota, siellä on kaikki niinku työntekijöitäkin taustalla tällaista, että se on vaan harjoitellaan niitä kohtauksia, että siellä on, se on myös hauskaa sellaista justiinsa, että siinä sitten kanssa näkemään tämmöisiä behind the scenes juttuja niin kuin ihan oikeasta leffan tuotan nostaa, että tota, miten niitä sitten table readissä ollaan ja luetaan ja miten harjoituksissa sitten tehdään ja kaikkea tämmöistä. Sitten välillä ne, siellä on ihan just kohtauksia, missä ihan kuvataan, tai niinku semmoisia filmirullan filmejä, missä niinku ihan kuvataan ihan virallisia behind the scenes kohtauksia niin leffoja ja kaikkea tällaisia, että siellä saa kuunnella sitten näiden näyttelijöiden haastatteluja ja kaikkea. Ja sitten välillä ne on kuvannut jotain niin kuin ihan huvin vuoksi vai jotain tota, niiden filmiryhmän bileitä ja kaikkea tällaisia. Niin tota, se on kyllä, se on tosi mielenkiintoista semmoisen niin kuin leffafanille. Leffafanille voin kyllä suostaa tota Immortalitia, jos kestää sen, että toi on tosiaan tommoista niin kuin enemmän katsomista kuin pelaamista. Toi on nyt sitten taas semmoinen peli, mitä jotkut voi sanoa, että ei nää ole oikeita pelejä, mutta ne ei ole oikeassa. Kyllä se, mulle peli on aina peli, että jos on interaktiivista. Jopa ne Netflixin interaktiiviset sarjat mä lasken peleiksi. Mut sitten kun mä tosiaan ton pelasin ja löysin sitten aika lailla melkeinpä kaikki, tai niinku kävin kaikki niinku kohtaukset läpi ja löysin aika hyvin melkein, en nyt kaikki klippejä löytänyt, saati ilman netin apua. Mä sit lopussa sitten netin avustuksella sitten etin kaikki ne klipit, että mä sain nähtyä kaiken siitä pelistä. Mut sitten kun mä niinku sen pelasin eka kertaa läpi ilman netin apua, mä olin niinku tahkonut kaikki ne skenet, mitä mä olin löytänyt ja klikkaillut kaikkea. Mä olin niinku varmaan 90% klipeistä mä olin löytänyt. Mut sitten mä pääsin loppuun ja mä olin sellainen, niinku, mä olin kattonut kaikki klipit ja mä olin niinku, että okei,
Tällaista tapahtui Marissa Marcelille, selvä homma. Tämän näiden takia ei sitten leffoja koskaan julkaistu. Mutta minkä takia lopputekstejä ei ole vielä tullut? Semmoinen, niin kuin, että vähän, koska niin kuin aikaisemmissa peleissä mulla on niin kuin aina tullut loppu, noista Sam Barlovin aikaisemmissa peleissä lopputekstit on mulle aina tullut sellaisesti hyvissä kohtiin ennen kuin mä oon itse edes kattonut kaikkea, mitä mä oon löytänyt niin läpi. Ja sitten aina Sam Barlovin peleissä on aikaisemmin ollut sellainen mahdollisuus, että lopettaa sen pelin pelaaminen niin kuin silloin, kun susta itsestäsi tuntuu, että nyt sä tiedät tarpeeksi. Mutta sitten toi oli kyllä jännä, että, niin kuin mä just, niin kuin, että tässä ei tullut lopputekstejä. Kuuluuko tässä tulla lopputekstit vai ei? Siinä mä lähdin vähän, mun oli pakko mennä vähän googlettamaan, koska se niin kuin, musta niin kuin tuntui, että mä niin kuin olin saanut nyt kaikki, niin kuin, että se jätti paljon kysymyksiä kyllä se tarina. Ja tällaista, mutta se kuitenkin antoi sen verran vihjeitä, että mä olin saattu, että okei, musta tuntuu, että mä nyt tiedän tarpeeksi, että se on ihan fine, että peli loppuu tähän, mutta lopputeksti ei ole vielä tullut. Niin sit mua häiritsi se, niin mun oli pakko googlettaa, että miten, tai jotain, miten saa, tai onko tässä lopputeksti ja tällaista. Niin sitten siellä Googlessa tuli vastaan semmoinen juttu, että silloin kun sun ohjain tärisee ja kuuluu jotain ääntä siellä taustalla, niin sun pitää tehdä jotain niille klipeille. Mä en ollut sitä tajunnut ollenkaan ton pelin aikana, koska siinä niinku tossa pelissä kun niitä klippejä kattoo, se välillä se oli semmoista niinku taustamusiikkia. Mä kyllä huomasin sen, että tosi usein mun ohjaan alkoi niinku vaan tärisemään yhtäkkiä. Mä olin niinku, että mikä ihme tää on? Onko tää niinku, en mä niinku ajattelin, että okei, nyt tässä kohtauksessa jotain tärkeää. Ne yleensä oli just jotain semmosia, missä niinku kohtauksessa tapahtui jotain tärkeää. Mä niinku ajattelin, että okei, tää nyt vaan niinku tärisee selvästi niinku, että nyt tässä tapahtuu ja nyt mä niinku opin jotain uutta. Ja sit mä olin niinku, että okei, fine, selvä homma. Ja sit se taustamusiikki meni vähän semmoskin niinku pahaentisemmäksi. Niin mä olin niinku, että okei, nyt mä niinku oppisin jotain uutta. Semmosta, ei mitään hätää. Mutta sitten mä, niinku, kun mä googletin, niin mä olin, että okei, niille pitää tehdä jotain, kun ohjaan tärisee. Siinä mä olin, niinku, että siinä mun oli pakko mennä johonkin klippiin. Mä lähdin sitten summan muutin kanssa etsimään klippejä, niinku, että missä se ohjaan tärisee. Mä tiesin, että ne oli niinku, tosi useassa kohdassa tärissy ohjaa niissä klipeissä. Siinä mä löysin semmoisen kohtauksen, missä ohjaan tärisee. Mä en spoilattele, mitä niistä pitää tehdä. Mutta sitten mä niinku, vähän aikaa siinä niissä oli, että mitä mun nyt täytyy oikein tehdä. Ja Jeesus, Herra Jumala, mä sit säikähdin, kun mä tajusin, että mitä siinä sit piti tehdä. Ja sit kun se tapahtui, niin mulla tuli niinku täys keho, kylmät väret. Mä olin ääneen, että mitä vittua tässä tapahtuu. Ja se kyllä sit mullisti ton koko pelin sit se löydös. Että jos tohon mennessä oli ollut sä, että okei, tää on ihan fine, okei, nyt mä tiedän, mitä Marisalle on tapahtunut, nyt mä tiedän, mitä leffoille on tapahtunut. Vähän jättää kysymyksiä, mutta that's fine, nyt mä oon niinku tyydyttynyt tästä tarinasta silti. Mutta joo, sit kun se tää löydös tapahtui, niin herra jumala, sittenhän olikin menoa sitten se, ja sitten toi lähtikin ihan uusille urille toi tarina, ja kriipeysaste nousi erittäin suureksi, ja hyvä peli, hyvä tarina. Kyllä, niin kuin, kyllä tykkäsin tosta kyllä erittäin paljon, että se oli ajatuksia herättävä tarina. Sanotaan nyt vaikka sen verran, kun en halua spoilata mitään. Mutta se aloitti vaan, niin kuin, että olisi ollut ihan kiva, että se peli olisi jotenkin kertonut, niin kuin, että näissä kohdissa, kun ohjaan tärisee, niin on jotain niin kuin tärkeää. Kun siinä alussa oli kuitenkin ihan tutoriaali ja kaikki tällaista, mutta siinä ei niin kuin mitään sanottu, että se on niin kuin mitenkään tärkeää. Sitten kun mulle siinä normaali pelaamisen aikana, mä en niin kuin sieltä luonnostaan sitä niin kuin tajunnut. Se olisi ehkä vähän voitu paremmin suunnitella. Tuo niin kuin pelipuoli tuossa niin kuin olisi voitu kyllä paljon paremmin suunnitella. Että just se, niin kuin miten niitä klippeitä ja niin kuin niitä tupakajuttuja näitä, että siinä ei ollut oikein mitään logiikkaa. Sitten just tämä juttu, joka mullisti sen koko pelin, niin jos en olisi googlettanut, että miksi mä nähnyt lopputekstejä, niin mä olisin ihan iloissani vaan lopettanut pelaamisen ja jäänyt niin kuin puolet pelistä yli näkemättä kokonaan. Ja tällaista, niin kuin, että tarina oli erittäin hyvä, toi tuotantoarvot tuossa oli erittäin hyvin niissä niin kuin kohtauksissa ja näissä klipeissä, näyttelijäsuoritukset erittäin hyviä. Mutta just se pelipuoli vähän niin kuin niin kuin meni alaspäin noista aikaisemmista Sam Barlon pelistä. Mun mielestä ne aikaisemmat Barlon pelit on niin kuin tosi hyvin suunniteltu niin kuin pelimekaniikankin puolesta, mutta tossa se oli vähän niin kuin jäänyt taka-alalle ikävästi.
Mutta tästä leffapelistä voidaankin sitten luonnollisesti sitten siirtyä mun katsottuihin leffoihin. Niin ensimmäisenä katsoin, tai niin kuin näin, kun sanoin, että puhuttiin koirista, kummituksesta ja merenneidosta. No otetaan vaikka näistä merenneidosta. Se on ehkä se kaikkein helpoiten, mitä te olette ehkä arvannut, mitä mä oon katsonut. Niin pieni merenneito sen Life Action remakein katsoin nyt Disney Plusasta. Ja joo, se on tosiaan taas yksi näistä Disneyn erittäin laadukkaista Life Action remakeista. Mutta täytyy kyllä sanoa, että toi kyllä oikeasti oli niinku paremmasta päästä niitä remakeja. Et edelleenkin kyllä on sellainen, että jos mun pitäisi nyt päättää, että jos mä nyt katsoisin jonkun leffa uudestaan, niin jos mä päätän, että mun tekisi nyt mieli katsoa pientä merenneitoa, niin kyllä se silti tulisi aina sit se niin kuin animaatioleffa laitettu päälle, niin kuin miten on aina näiden Life Action remakejen kanssa. Mutta niin kuin on se kuitenkin paremmasta päästä toi pienen merenneidon Life Action remake. Että mä tykkäsin näyttelijöistä tosi paljon, niin kuin Melissa McCarthyn Ursula yllätti mut hyvin paljon. Et se kun mä kuulin, että Melissa McCarthy on Ursulana, niin mä niin kuin olin, että mä en niin kuin näe ollenkaan Melissa McCarthy niin kuin paha entisenä Ursulana, semmoista niin kuin komedianäyttelijää, joka vetää paljon jotain semmoista pissakakka-piaruhuumoria sen leffoissa ja sitten se on niinku paha entisenä Ursulana. Mutta se veti se oikeasti tosi hyvin. Se oli niinku tunnistamaton melkein siinä roolissansa. Että se oli muuttanut se äänen niinku sit Melissa McCarthy. Yleensä se leffossa on vähän semmoinen korkeampi, semmoinen niinku tätimäinen ääni, voisi ehkä saan luonnehtia. Mutta sitten tuossa niinku, se niinku oli saanut paljon niinku matalammaksi ja uhkaavammaksi äänen, mikä niinku oli niinku tosi hyvä. Ja sitten muutenkin ei vetänyt semmoista ihmeellistä Melissa McCarthy-huumoria tuossa, kuin mitä se normaalisti tekee sen leffoissaan. Ja muutenkin kaikki muutkin näytökset oli hyviä. Se, se Arielin näyttelijä, mua ei haittaa ollenkaan se, että sen ihonväri oltiin nyt muutettu animaatioleffasta. Se unohtui tuossa leffassa tosi nopeasti sen, että nyt siinä on ihonväriä vaihdettu. Ei haitanut mua ollenkaan, se oli erittäin hyvä näyttelijä hän ja myöskin hyvä laulamaan niitä lauluja oli hän myöskin. Ja sitten mä myöskin tykkäsin siitä, että toi tosiaan oli 50 minuuttia pidempi kuin se animaatio sinällään. Siinä ei kyllä mun mielestä ollut niin paljon mitään uutta, että se olisi niinku ansainnut se 50 minuuttia enemmän sitä kestoa. Mutta se kuitenkin oli hyvä, että se oli pidempi kuin se animaatio, koska se antoi prinssille enemmän persoonaa. Ja niin kuin myöskin sitten se prinssi ja Arielin välinen suhde oltiin paljon paremmin rakennettu ja pohjustettu kuin mitä siinä animaatiossa. Et kun se animaatio menee nopeasti eteenpäin, niin ne vaan tapaa, rakastuu, jee! Niin tuossa se meni vähän niin kuin hienovaraisemmin ja saatti niin kuin realistisemmin tuossa Life Action remakeissä se niiden välinen suhde. Mutta sitten niin kuin just sitten se, niin kuin just ne miinukset, niin on just se, että niin kuin toi leffa, kaikki tarinan näyttelijät, kaikki ne oli niinku tosi hyvää ja toi niinku, että muuten tuo Life Action remake olisi parempi kuin se animaatio, mutta se ongelma on se, että toi on Life Action remake eikä animaatio, koska toi niinku just pienessä merenneidossa mun mielestä ehkä korostuu eniten se, että niinku, et animaatio on se ilmeikkyys on niin hyvää, että se ei toimi live actionina. Et tässä nyt varmasti jokainen, joka on puhunut pienen merenneidosta live action remakeista, on just puhunut siitä Under the Sea-biisistä, että miten se animaatiossa on vaan niin ilmeikäs, kuin miten ne jotkut eläimet, kalat soittaa jotain niinku mustekalan lonkeroita, jotka on niinku kitaraa tai jotain sellaista, niinku kaikkea niinku tällaista tosi keksilästä animaatiomeininkiä, niin se ei tossa live actionissa niinku toimi, koska niinku ne ei saa niistä niinku niin ilmekkäitä tämmöistä niinku animaatiomaista niinku meininkiä siitä, vaan kun niitä on pakko olla saatte niinku tietyllä tavalla realistisia siinä. Et sitten niinku tossa live action remakeissa just menee siihen vaan, että kalat tekee realistisia asioita, mutta on paljon värikkäitä ja semmosia niinku hienon näköisiä kaloja. Että siinä vaan tuodaan niinku semmoista niinku väriloistoa. Se aloitti, niinku, että vau, nyt niinku yritetään tällä sit saada se sama taianomainen fiilis, mitä animaatiossa on. Mutta se ei ole sama asia, että laittaa niinku paljon värejä, paljon niinku hienosti koreografioituja uinteja sinne, kuin se, että kala soittaa mustekalan lonkeroilla kitaraa. Niin se on vaan niinku mun ainoa ongelma tossa. Et jos tarina ja tää kesto ja kaikki nää olisi pysynyt niinku samana, mutta että olisi tehty niinku remake, animaatio-remake tosta, niin se olisi ollut ehkä parempi kuin se alkuperäinen
Mutta sitten se olisi kyllä ollut paljon turhempi leffa, niin kuin mä kyllä ymmärrän, että se tehtiin tuo live action remake, mutta se vaan, että live action remake ei koskaan voita animaatioita, ellei tehdä jotain täysin uutta, koska sitten ne on tehty live actionin ehdoilla. Siinä on just se, että koska ne alkuperäiset on tehty animaation ehdoilla, niin sitten live actionina ei voi replikoida sitä animaatiomeininkiä. Että sitten niinku, live action remake, ne pitäisi olla uusia tarinoita live action. Se pitäisi olla joku Ariel 2 live action versio tai joku semmoinen, en mä tiedä. Ariel, tai toi, on kyllä pienestä perinnöstä, on tehty se kakkosleffa, mutta kuitenkin tiedätte mitä mä tarkoitan, niin se just, että pitää tehdä leffa live actionin ehdoilla, tai niinku, pitää olla suunniteltu se leffa live actioniin, että se toimii live actionina, eikä se, että sä yrität muuttaa niinku animaatiota live actioniksi. Mut kuitenkin sieltä parhaammasta päästä niinku noita live action remakeita kannattaa se sieltä Disney Plusasta katsoa, jos yhtään kiinnostaa, et kun on toi paljon parempi kuin Leijona kuningas live action tää. Mennään sitten tähän kummitusleffaan, sit mitä on kattonut jotain koirat viimeiseksi, koska kaikkihan tykkää koirista ja kaikki odottaa innolla, mitä koiraleffaa mä oon kattonut. Mutta kummitukset seurauksille ja katsoen leffan Venetsian aaveet. Kolmas osa nyt tätä Kenneth Branaghin Hercule Poirot. Hercule Poirot leffaa, sarjaa, leffa trilogiaa, sarjaa, en mä tiedä, mutta kuitenkin tämä kun oli se idän pikana ja arvotus oli eka, sitten tuli tämä Kuolema Niilillä, sitä Kuolema Niilillä mä en ole vielä nähnyt, pitää jossain vaiheessa Disney Plusassa sekin katsoa, mutta sitten menin tämän Venetsia-aavet katsomaan, kun jotain leffaa olisi mennä katsomaan, ja mä ajattelin, että nämä on kyllä sen verran itsenäisiä varmaan nämä Hercule Poirot leffat, niin uskallan sen mennä katsomaan. Ja uskallamme sen itse asiassa puheen ollen, niin mun piti vähän miettiä, että uskallanko mä tuon mennä katsomaan, kun mä jotain trailereita tuosta leffasta olin nähnyt, ja toi oli yllättävän kauhumainen leffa. Että siinä niin kuin trailerissakin oli paljon, niin kuin, se tuntui ihan niin kuin kauhuleffalta sen trailerin perusteella, ja jumpscare oli siinä trailerissa jo, ja kummituksia ja kaikkea tällaista, niin mä olin niin kuin, että mikä ihme Hercule Poirot-leffa tämä nyt sitten on, ja sitten mun kaverin kanssa sitten piti mennä tämän leffaa katsomaan, ja toi nyt sitten sattuu olemaan siellä, niin sitten ajattelin, että kyllä mä nyt ehkä tuon uskallan, niin nyt Hercule Poirotista voi ihan täysin näistä kauhuleffaa tehdä. Ja toi leffa tosiaan sitten kertoo niinku siitä, että Hercule Poirot on nyt sitten eläköitynyt etsimän työstään ja tänne Venetsian asettautunut, ja siellä sitten hänelle tulee tämmöinen kirjailija, kaverikirjailija tuttu tulee sitten sanomaan, että hei, tuu nyt vähän tänne katsomaan mun kanssa, että täällä on joku tämmönen tyyppi, joka sanoo, että tää talo kummittelee ja ne on tekemässä täällä jonkun tämmösen niinku seance, mikä niinku se on niinku semmonen niinku se, kun ollaan ringissä ja ollaan oijalaudalla, tossa nyt ei oo oijalautaa, mutta kuitenkin mikä se seance nyt sit suomeksi on, mut niin kuin, että ne on semmoisen tekemässä täällä kummitustalossa, niin tuu nyt Hercule vähän mun kanssa katsomaan, että onko se nyt oikeasti totta tällaista. Hercule Poirot nyt totta kai on etsivä, niin hän on sitten sellainen, että en minä usko kummituksiin, kummitukset eivät ole totta, mutta kyllä minä nyt sitten sinne tulen. Ja sitten he menee sinne ja siellä sitten alkaa tapahtumaan kummitteluja. Ja siinä kyllä on selkeät kauhuleffa juttuja siinä, että siinä on jumpscareja, siinä on siellä talossa tapahtuu pelottavia asioita, mutta oli se ihan jees leffa, että niin kun, ja ei ollut liian pelottava, että kyllä se pari kertaa hätkähti niissä jumpscareissa, mutta oli se selkeästi tehty niin, että ne ei mene ihan täysin sinne niin kuin jumpscare-festiseen, niin kuin nykykauhuleffa jumpscare-meininkiin, eikä me myöskään, niin kuin, ja ne ei myöskään mene niin semmoisen niin kauhuleffa-painostavuuteen ihan täysin, ne kuitenkin pitää sen semmoisena, tai piti sen sellaisena niin kuin etsivä seikkailuna, että jossa sitten on vähän kauhuleffa-meininkiä niin kuitenkin, mutta se ei ole niin kuin täyskauhuleffa. Että on kyllä se niin kuin jännä justinsa, että että niin kuin siinä, kun mäkin menin leffaan, niin jotain semmoisia teineitä tuli sinne katsomaan, missä mä olin niin kuin ihan, voisin niin kuin olla melkein varma, että ne oli nähnyt trailerit ja oli, että okei, tässä nyt on uusi joku Megan kauhuleffan juttu, en tiedä. Mutta niin kuin, että koska trailerit oli niin vahvasti, että nyt tässä on joku uusi kauhuleffa juttu, niin että jos menee semmoisella odotuksella katsoa sitä, niin pettyy kyllä. Mutta jos
menee semmoisena, että katsoo nyt Herkule ja Poirot etsivä leffa, niin sit voi ihan tykätä, että oli se ihan jees. Mä en ole mikä ihan, vaikka mä oon niin suuri murhamystäreiden fani, niin mä en ole mikään hirveä iso Herkule Poirot-leffojen fani. Että se idän pikainen arvotus, sekin oli ihan jees. Tosiaan sitten Kuolemaan niille, niin mä en ole nähnyt, että Venetsia-aavet oli ihan jees. Että ei mikään ihmeellinen, niin kuin murhamysteerit on mulle aina kivaa, niin murhamysteerifaneille joo, mutta ei mikään maata mullistava. Ja mun on edelleen vaikea ajatella, että se Herkule Poirotin näyttelijä on sama kuin Gilderoy Lockhart Harry Potterista. Mennään sitten tähän koiraleffaan, niin menin katsomaan Strays-leffan, ja täytyy kyllä heti alkuun sanoa se, että tämä on mahtavasti suomennettu leffa, että kun Strays, se mikä se englanniksi leffan nimi on, niin se on suomeksi vaan niinku kulkukoirat, mutta onneksi sitä ei ole niin tylsästi suomennettu, vaan se on niinku suomennettu suuri kusetus leffana, niinku että nyt täytyy niinku sanoa niinku suomentajalle niinku antaa 10 pistettä papukaijan merkki tästä. Tämä suuri kusetus on mahtava, mahtava nimi leffalle. Ja tämä tosiaan kertoo koirista tai koirasta, yhdestä koirasta, joka kyllä on tutustuu useampaan muun koiraan. Mutta tämä kertoo niin kuin yhdestä tämmöisestä koirasta, joka on yhden tämmöisen miehen koira. Ja sitten hän, tämä koira sitten rakastaa tätä miestä ja hän haluaa olla hyvä poika tälle miehelle, mutta sitten twistinä onkin sit se, että tämä mies vihaa tätä koiraa. Ja se, että se haluaa päästä eroon tästä koirasta. Että se aina niinku, se mies sitten aina niinku ottaa sen koiran ja ne ajaa jonnekin pitkän matkan päähän ja sitten se heittää pallon sinne, että mene koira hakemaan, kun se koira lähtee juokse hakemaan sitä palloa, niin sitten se mies menee äkkiä takaisin autoon ja takaisin kotiin. Mutta sitten jostain syystä se koira kuitenkin aina löytää takaisin sinne kotiin, kun se koira luulee, että tämä on nyt kiva leikki, että niin kuin isäntä nyt heittää pallon tänne, minäpä haen pallon ja palhataan se sitten kotiin tänne monen kilometrin päähän. Ja sitten mies on aina sitä, että on et voinut vittu. Miksi sinä tulet tänne? Mä vihaan sua, mutta se koira vaan luulee, että minä tämän leikkiä, hän rakastaa mua ja mä rakastan sitä, jee. Mutta sitten jossain vaiheessa, kun se mies saa tarpeeksi, niin se ajaa niinku 3 tunnin päähän kotoon tai niinku kaupunkiin, asuu jossain maalla vissiin, tai jossain niinku kuitenkin lähiössä, jossain niinku omakotitaloalueella, mutta ajaa 3 tunnin päähän suuren kaupunkiin ja heittää sen palon sinne, ja sieltä se koira ei sitten löydäkään kotiin, ja siellä hän sitten tutustuu tämmöiseen koirajengiin, missä on 3 koiraa, ja sitten hän tulee 4:nneksi tähän mukaan, ja sitten siinä he sitten alkaa juttelemaan keskenään, ja tosiaan ne koirat puhuu keskenään, ihmiset ei totta kai ymmärrä siitä, mutta ne koirat puhuu, koska tämä on koiran näkökulmasta tehty leffa, ja se koira haluaa päästä takaisin sen isäntänsä luokse, ja sitten lähtee sen isännän luokse sitten etsimään sitä isäntää. Ja ne muut koirat ymmärtää sen kyllä, että se isäntä ei rakasta sitä koiraa. Se Reggie on sen koiran nimi, jonka se isäntä hylkäs. Ja sitten mut se Reggie luulee, että isäntä vielä tykkää siitä, mutta ne muut koirat yrittää sitten siinä sitten selittää, että ei, sä et ansaitse tätä isäntää, se vihaa sua ja tämmöistä. Ja sitten se on niinku tämmöinen niinku road trip movie ikään kuin sitten, että miten ne koirakaverit sitten matkustaa kohti tätä isäntää sitten siellä. Ja tämä oli viihdyttävä leffa. Tämä on tosiaan ihan niin kuin tämmöinen R-rated komedia. Räävi komedia, missä koirat kiroilee paljon. Ja siellä on paljon, niin kuin, paljon heitetään fuck-sanaa. Ja pissa-kakka-huumoria on. Ja kaiken näköistä koira-huumoria. Ja se koira-huumori on kyllä hauskaa. Että niin kuin mä yllätyin siitä, että mä en ole sieltä tosi kovin suuri koira. Mä niin kuin tykkään koirista, koirat on söpöjä, mutta mä en itse omista koiraa. Mä voin kuvitella, että koiran omistajat saa tosta leffasta tosi paljon irti. Että siinä on niin kuin paljon vedetty vitsiä semmoisista niin kuin ihan niin kuin koiran käyttäytymisestä. Että niin kuin mitä se esimerkiksi on, kun koira niin kuin kallistaa päätä. Että jos joku sanoo koiralle jotain niin kuin korkealla äänellä, että hei! Ja tämmöisessä koira niin kattoa kallistaa päätä. Se on tällaista, niin sitten niin siitä heitettiin jotain läpi. Päätä, mitä se niinku tarkoittaa, mitä niinku ja sekin kerrotaan niinku koiran näkökulmasta, että mitä se koira niinku ajattelee, miksi se tekee niin ja tämmöistä. Ja sitten miksi jotkut koirat on vaikka niinku istuu kiltisti ja sitten tuijottaa niinku tyhjyyteen jotenkin ja miksi koira niinku
pyörii aina, kun ne menee makuille jonnekin nukkumaan, tai miksi niitä pitää pyöriä aina monta kierrosta ympäri ja tällaista, niin kaikki tämmöisiä koiran käytökseen liittyviä vitsejä oli niin kuin paljon, ja ne oli tosi niin kuin oivaltavia ja hauskoja mun mielestä. Vähän, niin kuin, vähän kyllä meni niin kuin yli se, että siinä oli niin kuin, heitettiin paljon vitsiä koirien peniksistä, ja se oli hauskaa vaan yhdessä vankilakohtauksessa, mutta sitten sitä heitettiin varmaan, ehkä yliarviointi, mutta 40 kertaa sen leffan aikana heitettiin koira penisvitsejä. Se kyllä kävi vanhaksi heti niin kuin ekan vitsin jälkeen, mutta se piikkasi sitten siellä jossain yhdessä vankilakohtauksessa. Se oli kyllä hieno peniskohtaus se, mutta kuitenkin niin kuin, että vähän, jotkut vitsit niin kuin, vähän niin kuin lypsettiin liikaa, mutta siellä tuli jo semmoisia vitsejä, jotka tuli niin kuin ihan puskista ja niin kuin semmoisia, niin kuin, että mäkin kun olin leffoiston katsomassa, niin oli kyllä taas mahtava leffateatterikokemus siinä, että niin kuin munkin vieressä oli joku semmoinen, joka niin kuin ihan kunnon niin kuin, melkein niin kuin sylki lensi suusta, kun se niin kuin räjähti nauruun jossain kohdissa, niin se niin kuin, ja sitten kun siinä tuli tuosta leffasta, just niin kuin niin useissa kohdassa tuli niin kuin niin yllättäviä vitsejä ja semmoisia niin kuin ihan puskista tuli niin kuin just joku heitto, niin kuin, että sitten se mun vieressä oli tyyppi, kun se räjähtää nauruun, niin sitten se niin kuin saa koko leffateatterin nauramaan ja tällaista, niin oli niinku kiva leffateatterikokemus kyllä, ja suosittelen teitäkin menemään leffateatterin katsomaan. Ja muuten kannattaa komedialeffoja kannattaa aina tukea leffateatterissa, koska nykypäivänä ei tule leffateattereihin hirveästi komedialeffoja. Yleensä ne tulee vaan johonkin Netflixiin suoraan, mutta harvoin tulee niinku puhtaa komedioja leffoja, niin kannattaa tukea. Varsinkin tämmöistä R-rated komediaa. Mä just katsoin jonkun faktan, että toi on vissi maailman ensimmäinen R-rated komedi tai niinku leffa, missä on koirat niinku puhuu, missä koirat puhuu, niin semmoista, mutta kyllä oli hyvä. Ei ollut niinku mikään niinku maata mullistava sellainen, mutta niinku varmasti jos niinku olette koira-ihmisiä, niin sieltä tulee niinku niin paljon, voitte niinku tunnistatte ihan varmasti oman koiranne jostain niinku vitsistä, mitä ne heittää, ja niinku että se varmasti tuo niinku siihen leffaan vielä enemmän kuin niinku mäkin tunnistin mun Excelan paljon koiria, niin niin kuin tunnisti just mun eksän koiriin, niin kuin, että toi on niin kuin, käyttäytyy ihan niin kuin tää koira ja niin kuin tällaista, niin se oli kyllä, se oli ihan hauska leffa. Kannattaa mennä katsomaan, jos on vielä teatterissa. Mä ainakin Helsingissäkin huomasin, että ei enää hirveästi nähty sitä, mikä on kyllä jännä, koska kuitenkin kun mä menin sen katsomaan, niin sali oli melkein täynnä silloin. Yksi asia, mitä mä olisin toivonut siitä, niin mä olisin toivonut, että kun se välillä menee aika niin kuin brutaaliksikin toi leffa, niin mä olisin toivonut, kun tuo kuitenkin oli R-rated leffa, niin olisi voinut näyttää vähän enemmän. Vähän enemmän olisi voinut näyttää, että gorea ja verta ja tällaista. Että se olisi kyllä tuonut tuohon leffaan vähän lisää vielä. Kun siinä oli vähän muutama semmoinen kohta, niin kuin, että tämä on nyt niin kuin tosi brutaalia, mutta sitten ne ei näyttänyt kunnolla niitä. Mä en tiedä minkä takia. Se oli kuitenkin R-rated leffa, niin olisi ihan hyvin voinut näyttää. Siinä oli kaikki leffa, mitä mä oon nähnyt, niin mennään sitten katsojakysymysten pariin. Ensimmäisenä Josi Osi 5806 kysyy, mistä pelistä suosittelisit aloittamaan Ace Attorney-pelisarjan? Mahtavaa, jos nyt saadaan uusi Ace Attorney-fani meille. Niin kyllä se on ehdottomasti Phoenix Wright 1 tai Ace Attorney Phoenix Wright. Niin se ihan ensimmäinen Phoenix Wright. Ja se on helppo peli aloittaa, koska Siitä on tullut toi Ace Attorney-trilogia, on tullut tyylin kaikille laitteille, niin kuin Switchille, PClle, pleikkareille, Xboxille. Se on niin kuin tullut kaikille, niin otat vaan sen trilogian jostain ja aloitat siitä ekasta pelistä. Ja sitten kun se trilogiakin, se usein on vain kympin alennuksella, että maksaa kympin vaan. Ja se on kyllä niin kuin ryöstö sitten, että saat kolme peliä ja jokainen niistä peleistä on joku niin kuin parinkymmenen tunnin peli, niin siitä saa sisältöä kyllä kympillä, niin ota se trilogia alta siitä ekasta pelistä, niin se on niinku oikein hyvä aloituspaikka. Mutta sitten niinku tuohon, niinku, että myöskin toi niinku siitä hyvä toi, että sitten toi Apollo Justice-trilogia on just tulossa, niin toi on niinku hyvä nyt aloittaa Ace Attorney-pelit, koska sä voit sen ekan trilogia ostaa, pelata ne ekat kolme peliä, sit ostat Apollo Justice-trilogia, voit päästä pelaamaan niinku nelosen, vitosen ja kutosen läpi, ja sit sä voit sit sen jälkeen vaikka ostaa sit sen Great Ace Attorney Adventures-paketin, mikä Switchillä ja Pleikkarilla on. Sitä ei vissi Xboxilla taida olla. Mä en tiedä, onko se PC:llä. Mutta kuitenkin sitten, mistä saa niinku Great Ace Attorney-pelit. Ja niinku, nyt on
oikein hyvä paikka pelata kaikki Ace Attorneyt, paitsi noita niin kuin spin-offeja. Paitsi, no Great Ace Attorney on kyllä spin-offi, mutta se nyt sitä ei lasketa, mutta tarkoitan, että Investigations-pelejä ei ole vielä mitenkään saatavilla, mutta paitsi jos ostaa fyysisenä sen ykkösen DSL ja pelaa emulaattoraa kakkosen. Mutta kuitenkin, eka Ace Attorney, siitä kannattaa aloittaa, mutta siinä on myöskin monta muutakin vaihtoehtoa, mistä voi aloittaa. Ja ei kannata ihan hirveästi ajatella, mistä kannattaa aloittaa, koska mä itse aloitin Dual Destiny, siis tämä mikä on niin kuin viides peli. Eli se tulee olemaan siinä Apollo Justice Ace Attorney -trilogiassa sitten, kun se tulee ulos. Niin mä aloitin Dual Destiny, siis sitä pystyin pelaamaan se ihan hyvin läpi, ja siitä tulin sitten Ace Attorney faniksi, niin ei ole ihan hirveästi väliä, mistä aloittaa, mutta nyt kun on kaikki pelit on niin helposti saatavilla, niin kyllä siitä ekasta pelistä kannattaa aloittaa sen trilogian kautta pelattuna. Mutta sitten myöskin, että jos sä haluat kokeilla, millaista on Ace Attorney, ja haluat samalla kokeilla, millaista on Professor Layton-sarja, koska Layton-sarja on uusi osa tulossa jossain vaiheessa Switchille, niin jos haluat lyödä kaksi kärpästä yhdellä iskulla, niin toi Professor Layton versus Phoenix Wright Ace Attorney, niin se on myös erittäin hyvä peli aloittaa ne pelisarjat. Se on tosin vaan 3DSlle saatavilla, ja nyt kun toi eShop on sulkeutunut, niin vain fyysisenä, ja se fyysinen peli on varmaan jo aika kallis. Mutta jos semmonen tulee vastaan, jos haluaa molempia pelisarjoja testata, niin se versus-peli on oikein hyvä. Siinä on tosi hyvä tarina mun mielestä. Se ei ole myöskään kaanoni kumpaakaan pelisarjaan, joten se on niinku hyvä semmoinen irrallinen kokonaisuutensa, millä voi testata, että tykkääkö niistä pelisarjoista. Mutta joo, että se on semmoinen niinku toinen vaihtoehto, jos haluaa semmoisen mennä, mutta jos vaan Ace Attorney kiinnostaa, niin kyllä sit kannattaa se ihan ensimmäinen. Sinällään myöskin, että jos Switchille ostaa sen, tai pleikkarille, millä ikinä onkaan se Great Ace Attorney Chronicles, niin sen paketin, niin siitäkin voi aloittaa, sekin on niinku irrallinen spin-offinsa, kaksi peliä, mutta siinä kyllä on sitten vähän sellainen, että siinä on niin monipuolinen se oikeussalimeininki, kun siinä on kaikki jurit ja kaikki tämmöiset meiningit siinä Great Ace Attorneysta, niin sit voi tuntua, että mennään askel taaksepäin, jos sä pelat eka Great Ace Attorneyt, ja sit alat pelaamaan Phoenix Wright-sarjaa niin kuin, tai Ace Attorney-sarjaa sieltä ykköstä lähtien, niin se voi olla semmonen niin steppi taaksepäin, tai menet siihen ykkösen pelaamaan, saat niin kuin, että ai onks tää oikeassa juttu näin simppeli? En mä tiedä, ei sit hirveästi haittaa varmaan ole, että kuitenkin se tarina on rautaa niissä peleissä, niin se ei nyt haittaa, että jos oikeassa oli meininki on vähän simppelimpää, mutta kuitenkin, että TLDR pelaa trilogi, Ace Attorney trilogi, siitä se ykkönen, kakkonen ja kolmonen, ja tai sitten voit pelata Great Ace Attorney Chronicles-pelin, tai sitten voit pelata Professor Layton versus Phoenix Wrightin. Mutta mahtavaa, jos pelat Phoenix Wrightin, kerro sitten mitä tykkäät, koska ne on niin kuin mahtavia pelejä. Raitsu kysyy, en ole ikinä DJ Hero pelannut, mutta Guitar Hero on tullut hakattua useita tunteja joskus. Ootko itse koskaan pelannut Guitar Heroa? Jos et, niin suuri suositus sille. Kannattaa kokeilla, jos vaan joskus mahdollista. Erittäin kokuttava peli. Harmi, että et ole pelannut DJ Hero, se on paljon tyydyttävämpää kuin Guitar Hero. Ja kyllä, olen pelannut Guitar Heroa, mutta mä en ole siinä hirveän hyvää. Ihan vaan sen takia, että kun siinä on se niinku, mä en tykkää ollenkaan siitä, onko se nyt 4 vai 5 nappulaa, kun se taitaa olla siinä, koska niinku mä en ollenkaan niinku osaa sit niinku mennä sinne. Niinku mä osaan pelata Guitar Hero vaan niinku jollain, mä en muista, että onko mediumilla tyyli, niin medium taitaa olla 4 sormaa, ja sitten se haari on sitten, mistä on se niinku 5 käyttöä. Niin medium on se niinku maksimimäärä, mitä pystyn pelaamaan, koska niinku siihen riittää mun 4 sormea, mutta sitten niinku heti kun pitää alkaa liikuttaa kättä niinku tälleen, niin sitten niinku mun niinku keskittymiskyky ja kaikki niinku koordinaatiot, niinku kaikki niinku menee ihan niinku pilalle, niin se ei onnistu ollenkaan. Mutta ainoa Guitar Hero, minkä mä omistan, niin on sitten Guitar Hero Live, eli tämä uusin Guitar Hero. Se oli kyllä tyydyttävä kiva peli, koska siinä oli vain niinku 3 sormea vaan käytettiin, ja sitten se oli niinku kahdella eri niinku kerroksella. Ja se mun niinku onnistui. Mun niinku onnistui niinku tehdä niinku siirtää sormea niinku pystysuunnassa, että tällä ei onnistu, mutta niinku tälleen onnistuu. Niin se Guitar Hero Live oli kyllä tosi hyvä, tykkäsin siitä paljon. Ja se kyllä kaas kiva, kun se oli niinku FMV-peli, että siinä saa niinku
olette niinku kuvattu oikein niinku oikeata, että oltaisiin niinku oikeasti lavalla soittamassa kitaraa eikä vaan mitenkään animoitu, niin se oli kyllä kivaa. Mutta tota, mua itse enemmän noista niinku kiinnostaa just joku niinku rock band, tai sitten vissiin Kitari Hero 3, se taisi olla ne rummut vai World Tourissa, vai missä ne rummut tuli, mutta kuitenkin mua se rummutus on aina niinku kiinnostanut, ja mä oon kyllä se mua vähän harmittaa, mä en ole koskaan päässyt kokeilemaan tuota Kitari Heron tai rock bandin rummutusta, sitä olisi kuitenkin kiva päästä joskus kokeilemaan, mutta se olisi niinku semmoinen, mikä mua kiinnostaisi, mutta muuten niinku Kitari Hero, ja sitten myöskin tuota Helsingissä, kun on se Sugoi-pelihalli, niin siellä on arcade-versio Kitari Herosta, niin siinä mä oon kanssa vähän Kitari Herot nykypäivänä kokeillut, mutta ei mua se Kitari Hero hirveästi niinku inspaa, että mua se niinku rummutus inspaisi, ja sitten tota DJ Hero. Siinä oli kaikki katsoja kysymyksiä, niin menen sitten kuukauden kyssärin pariin, jossa mä viime kerralla kysyin teille semmoista kysymyksiä, koska viimeksi mä puhuin siitä mun DJ-harrastuksesta ja siitä, että miten mä haluaisin tehdä sen DJ-striimin jossain vaiheessa ja myöskin siitä, että koska mä en hirveästi musiikkia kuuntele, niin mä kaipasin teiltä semmoisia musiikkisuosituksia, niin siksi mä kysyin teiltä semmoista kysymystä kuin, että mikä on semmoinen hyvä biisi, mikä saat sinut tanssimaan. Niin tuota ensimmäisenä, mä ajattelin, että tähän voidaan ottaa tämmönen live-levyraati, koska tässä, tai en tiedä levyraati, mutta kuitenkin semmoinen, koska täällä on paljon biisejä, mitä mä en ole koskaan kuullutkaan, niin mä kuuntelen nyt ensimmäistä kertaa tässä teille, niin sitten saatte selville, että otanko mä ne mun biisilistalle vai en mä kyllä tiedä, että kerroks mä otanko mä ne mun biisilistalle, mutta kuitenkin, aloitetaan kuitenkin Josi5806 vastauksesta. Meikäläisellä on kaksi vastausta. Ensinnäkin Sly 2 Dimitri Theme. Se on kyllä kunnon korvamato, jonka rytmi menee suoraan lihaksiin ja kohta taas pyöritään. Tosta voisi olla potentiaali jollekin hyvälle remixille. Niin, nyt päästiin asiaan. Toinen on Barbie-leffan I'm Just Ken. En ole varma miksi, mutta se iski kovaa leffateattereissa ja jälkeen siitä on tullut kuunneltua useaan kertaan. No sen biisin mä jo tiedän, mutta kuunnellaan sitä silti vähän. Kuunnellaan sitten itse asiassa joku remixi. Katsotaan, että voisiko siellä olla ihan kivaa hauskaa. No niin, tässä on hyvä. Sitten Blaze Kingdom 88. Mikään biisi ei saa minua tanssimaan. Surullista. Mutta jos nyt puhutaan biisistä, jossa on hyvä rytmi, niin aivan ensimmäisen tuli mieleen Mario & Luigi Superstar Sagan Battle Theme. Sitä ei voita mikään. Toi on kyllä klassikko. Katsotaan, löytyykö siitä joku vähän tämmöisenä niin kuin modernimmalla soundilla olevaa remixiä. Täältähän saa hyviä vinkkejä. Sitten Blazinonat jatkaa, mutta muita hyviä on muun muassa Ace Attorneyin Pursuit Themet, erityisesti Apollo Justice ja Ace Attorney Investigation 2. Tosta ei esimerkiksi tarvitsisi remixiä etsiä, että on niin bangeri ilman remixiä. Tossa on kans, toi on kyllä toi alku, siitä saisi niinku hyvän transition kanssa, niinku jostain biisistä lähtee niinku, niinku transitioida tota kautta, niinku ai, tää on hyvä. Blazing
videot jatkaa, ja sitten vielä Pokemon Diamond Pearl Platinumista Veilstone Game Corner, tai Metronome Style Shop Brilliant Hammer Style Shining Pearlista. Itse asiassa kaikki muutkin Pokemonin vaatikappamusiikit jää aika hyvin päähän soimaan. Okei, katsotaan aika Veilstone Game Corner. Kun on hyviä ehdotuksia. Tää tulee niinku paljon semmosia biisejä, mitkä on pakko pistää jotenkin listalle. Katsotaan, mikä toi Metronome Style Shop oli, kun ei ollut Game Corneria enää Brilliant Diamondissa. Mä en olekaan muista, miten tää biisi menee, mutta muistan sen, että oli ihan sairaan hyvä. Mä en tajunnut siinä pelatessa sitä, että toi oli remiksi. Miten mä en voinut tajuta sitä siinä pelatessa sillä, että toi oli remiksi siitä Game Cornerin biisistä? Sitten seuraavana D1KKGD sanoo Super Mario Galaxy 1 ja 2 musiikki saa minut tanssimaan. Esimerkiksi jotkut boss fight-kenttien musiikit tai ne tihtävät, kun pitää nappaa niitä pupuja, niin on semmosia, jotka on vaan iloisia musiikkia ja mitkä saa minut tanssimaan tai laulamaan kautta hyräilemään. Tossa ei sanottu mitään kovin selkeästi, niin mä ajattelin, että jos mä googletan, että most danceable takapul danceable song in Super Mario Galaxy series. No sillä nyt ei löytynyt mitään, jos mä vaan YouTubeen laitan Super Mario Galaxy EDM Remix. No tuolla löytyy vaan semmosia, mitä mä oon kuullut. Jos mä nyt menen jotenkin tosi villiksi, pistää Super Mario Galaxy Hardstyle Remix. No nyt on Final Bowser Battle Hardstyle Remix by Jontron. Tää kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta. Älkää huoliko, hardstyle ei ole yhtään lähellä mun lempigenreä, niin ei tule hirveästi hardstyle-juttuja, jos tulee ollenkaan mun DJ-juttuihin. Ton jälkeen kuunnellaan ihan vaan tää normaali Bunny Chase-biisi, mitä toi tossa kommentissakin sanottiin. Nyt on elämä taas mallillaan. Yellux08 vastaa, tässä on pari pelimusiikkia, jotka saavat minut tanssimaan. Syy miksei normaalia musiikkia, niin en kuuntele semmoista. Hyvä, Yellux. That's a human for my tastes. Mutta tässä nämä. Mario & Luigi Bowser's Inside Story, The Grand Final, tai Finale. Sori, mun mielestä toi biisi on vähän yliarvostettu. Mutta muuttaako remixit mun käsityksen tästä? Kyllä joo, parempi toi on ja toi niin sillä pystyy tekemään varmaan mielenkiintoisia asioita. Sitten DJ-setissä, jos ton biisin ottaa. Niin kuin jopa sen, vaikka se alkuperäisen tai ton, mutta tommoset kaikki tommoset jutut, niin niillä pystyy tekemään asioita. Sitten jelloksi seuraava, Super Mario Galaxy 1, Gusty Garden. Kaikkihan tämän tuntee. Mutta onko tästä mielenkiintoista remixiä saatavilla? Okei. Okay.
Sitten Mario Kart 5 Rainbow Road. Klassikko, klassikko, mutta kyllä toi vähän kaipaa jotain jykevämpää bassoa sinne taustalle. Okei, selvä. Hyvä settiä. Joo, kyllä. Sitten viimeisenä vielä Wuffeli TM. En ole vielä kiireiltäni kerännyt videota katsoa, mutta vastaan silti kuukauden kysymykseen. Harvemmin tulee tanssahdeltua, mutta Intistä on sen verran vähän aikaa, että varmaan Leo Luodon lomapäivät pistäisi vieläkin tanssimaan. Tosin ei enää ehkä niin riakkaasti kuin vielä puoli vuotta sitten. Okei, tämä onkin ensimmäinen varmaan tämmöinen niinku oikea biisi. On kesäaika, ei häiritse työ, niin lämmin ilma ja yöttömät yö. Jostain syystä meillä ei ollut tollaista biisiä armeijassa ollenkaan. Aika jännä, kun toi niin hyvin, niin kuin sopii tommosiksi inttilomabiisiksi. Alright, sitten mun kysymyksiin, niin mä nyt ajattelin, että kun tää on vaikea valita vaan yhtä, ja täälläkin moni oli valinnut monta, niin mä ajattelin tässä ottaa yhden niin kuin jokaisesta genrestä, mitä tässä niin kuin ollaan nyt käyty läpi, eli mä otan niin kuin yhden tämmöisen oikean biisin, yhden pelibiisin ja sitten yhden peliremiksin, niin katsotaan mitä tulee, mikä on niin kuin mun valinnat. Mun oikea biisi on viime vuoden tämän vuoden Euroviisuista, joka on paras biisi, mitä Euroviisussa oli, jos kääriä ei lasketa. Nyt kaikki saa huokaset, että ei tarvitse taas kuunnella cha-cha-chata. Mutta biisi, millä mä annoin ääneni, niin Teija and Selenan Who the Hell is Edgar? There's a ghost on my body and he is a lyricist. It is a girl and poe and I think he can resist, yeah. Ja älkää voiko kääriä fanit, kyllä te sen chatchan kuulette mun striimissä myös. Riippuen toki siitä, mä en ole vielä testannut näitä biisejä, että mitä mä saan soittaa ja mitä mä en saa soittaa, että riippuen toki siitä. Sitten otetaan pelibiisi. Tämä on eri pelistä, missä on ehkä Mario Galaxyiden jälkeen Nintendon paras soundtrack, eli Paper Mario The Origami Kingin Max Power. Jos et ole pelannut Origami Kingia, niin pelatkaa se heti. Ja peliremiksinä on Zelda Tears of the Kingdomin Main Themen Remix Videogame Remixes kanavalta. Ai että, nyt kun näitä kaikkia biisejä kuuntelen, näitä teidän link- tai teidän ehdottamia näitä, mitä mä teille jaoin, niin nyt heräs taas semmonen, että toispa nyt pian se day-stream, että pääsis jakamaan teille kaikkia hyviä, hauskoja biisejä. Mutta joo, tossa oli kaikki nää katsojakysymykset ja kuukauden kysymyksen vastaukset, mitä te olette laittanut, niin seuraava kuukauden kysymys, niin otetaan taas täältä teidän ehdottamista ja vihdoin mä otan nää Dingo-sopin. Tämän yhden näistä kysymyksistä, että Dingosoppi varmaan on jo luullut, että ettei kysytä koskaan, mutta nyt ne on ollut täällä mulla aina listalla, mutta aina on tullut jotain, miksi mä oon voinut nyt kysyä. Mun nyt on se hetki. Eli Dingo Usop ehdotti tämmöistä kysymystä kuin, että mikä on peli kautta sarja kautta elokuva YMS, joka on huono, mutta jonka kanssa sinulla oli todella hyvä kokemus sitä nauttiessa. Niin kerro se mulle tämän videon kommenteissa ja mä kerron itse seuraavassa kuulumisvideossa, että mikä oli semmoinen niinku objektiivisesti ajatellen huono peli. Ja tätä ei ole pakko jättää semmoinen guilty pleasure meiningillä, mutta niinku, sä ajattelin, mikä niinku oikeasti voisi niinku olla huono bukinen peli tai sarja tai, no sarja tai elokuva tai bukisi, mutta se on huono, mutta kuitenkin
oli kuitenkin hyvä kokemus sen kanssa. Niin kerro se mulle, mä kerron sen ensi kerralla, ja tulkaa mukaan ensi kerralla muutenkin, voitte kommenteissa kertoa, kysyä lisää kysymyksiä, ehdottaa näitä kysymyksiä, mitä mä teille tuun kysymään, ja tulkaa mukaan ensi kerralla, ja tulkaa mukaan mun muillekin videoille, jos on yhtään mitään kiinnostusta. Mutta me nähdään ensi kerralla joka tapauksessa seuraavaan kertaan, se on moi moi!